pitkästä aikaa. Tässä on kaikki kortit, jotka ovat tippuneet lattialle. Joku tuli yhtä aikaa, me ajattelin, että ne liittyy toisiinsa kaikki. Ja kun tässä on ensin on juoruja, niin jotain uutta, jostain uudesta henkilöstä. Ja me ajattelin, että puhutaanko siinä samaa sukupuolta olevista. Että ovat kohdanneet toiset ja on sovittu tapaamisia ja näin, että kannattaako tähän luottaa. No, siinä on sitten joku, tämä olisi se, joka niin kuin sen on kertonut. Ja täällä on sitten, että siihen puuttuvat sitten henkilöt. Siihen puuttuu sitten henkilöitä. Lopettaa sen jutun.